Että se ei oo vaan semmonen noin. Ja nythän se vähän kaatuu. Että nyt pidätte niinku sen vahvan istunnon. Se hevonen on niinku molempien pohkeiden välissä ja se ei saa kaatua mihinkään. Ja te ette itekään sit kaadu. Okei, hyvä. Pohkeiden välissä suoraan. Okei, ihan ok. Ja nythän sä vähän kaaduit siinä. Kyllä. Joo. Nyt ei saa kaatua. Hyvä. Hyvä Titta siinä. Ja pidät myös tässä kulmassa sen saman asennon. Noin. Ja sitten vaan välillä ratsasta, jos on ahdasta, niin ratsastatte vähän pidemmän pätkän suoraan, niin te mahdutte paremmin. Marikas, käytäs vasta raippaa nyt sieltä. Se helpompi sun tehdä jotain, kun se laukkaa. Ja sitten lyhennät vähän ohi ja kädet on niinku lähempänä siellä tai vähän lasket niitä käsiä. Noin. Ja siinäkin jäntevänä nyt Sari, että se ei, kun se vähän vetää sua, niin sä et niinku rojaida sinne kaulalle, vaan sit sä oot jäntevä ja pidät sen siinä jalan ja niinku istunnon välissä, että se on koko aika siinä suorana. Titta vähän aktiivisempaa laukkaa, kun sulla on kauhean jono perässä. Vielä. Ja nyt napsautat saan sillä raipalla, jos ei se reagoi. Tsak, tsak. Et rupee sen enempää sitä kaivaa. Noin. Hyvä. Okei, sit vaihdetaan suuntaa.